Terve, terve. Komea kesäpäivä. Terveisiä täältä Turusta. Joo. Tuossa tuli mieleen, että en ole tehnyt pitkään aikaa 5 suoraan, niin täräytetään semmonen video kehiin. Ja otetaan käsittelyyn bändi nimeltä Whitesnake. Voinpa sanoa, että ei ollut ihan helppoa tälläkään kertaa valita sitä 5 parasta levyä kyseiseltä yhtyeeltä. Kyllä se loppujen lopuksi onnistuu, mutta muutama semmoinen levy, minkä olisin halunnut ottaa mukaan, niin jouduin jättämään pois. Mutta lähdetään katsomaan, mitä kamaa meikäläiseltä 5 suoraan Whitesnakeilta löytyy. Are you ready and willing? Oh yeah! Kiva, kun olet tullut kanavalle. Eli lähdetään katsomaan 5 suoraa Whitesnakeista. 5 parasta levyä, ja niin kuin mun 5 suorassa aina tapana on ollut, niin levyt ei ole paremmuusjärjestyksessä, vaan ilmestymisjärjestyksessä. Mutta siis 5 parasta Whitesnake studioalbumia. Niin kuin alkulepinöissä sanoin, niin hiukan päävaivaa aiheutti, mutta kyllähän tästä kasaan saatiin sitten ihan mainio suora, ainakin omasta mielestä. Ja tämmöinen melko kattavakin, että tässä on monen ajan Whitesnakea. No niin, nytpä lähdetään purkamaan Whitesnakein 5 suoraa. Senpä takia laitoin tämän oman Mickey Moody-hatun päähän, koska ensimmäinen levy vie meidät vuoteen 1980. Ja 5 suoran ensimmäinen Whitesnake-levy on Ready and Willing. Kylläpä vaan joo. Merkittävän tästä tekee se, että yhtenä tekijänä, että tähän tuli rumpaliksi Purple-rumpali Ian Paice. Toki Paice oli ollut sitten mukana jo tuolla Love Hunterin kiertueella, mutta tämä on ensimmäinen sitten Whitesnake-levy, jolla hän tuli kannuttajaksi. Silleen mielenkiintoista, että Jon Lordihan oli soitellut jo jonkin aikaa Whitesnakeissa, eli Coverdale alkoi pikkuhiljaa haalimaan näitä vanhoja Deep Purple-kavereita mukaan. Ja mikä siinä, koska kyllä tämä nyt oli sitten jo semmoinen kokoonpano, että tämä jytisi livenä kovaa kuin mikä. Ja tuottajana tällä levyllä legendaarinen Martin Birch. Martin Birchistä oli muodostunut Coverdaleille tällainen Whitesnakein hovituottaja oikeastaan jo tässä vaiheessa, että asia, mikä ehkä sitten aiheutti jopa ongelmia myöhemmin, koska mä menen nyt asioiden edelle vähän, mutta sitten myöhemmin Whitesnakein tuottajaksi kaavailtiin erästä toista nimiheppua, ei mennä nyt siihen vielä, mutta yhteistyö sitten hänen kanssaan ei sujunutkaan ihan niin hyvin. Ja mä luulen, että se johtui vaan siitä, että Coverdale oli tottunut työskentelemään Martin Birchin kanssa. Toki ei siinä mitään, Birchin kanssa saatiin aikaiseksi erittäin hyviä ja toimivia levyjä. Ja tämä nousee mulla 5 suoran ensimmäiseksi levyksi johtuen siitä, että tämä miehistökokoonpano, tiukka rumpali, ei edellisessäkään rumpalissa nyt mitään vikaa ollut, mutta kyllä tämä vei sitten sen kokoonpanon yhteissoiton askeleen pidemmälle. Ja biisimateriaali, mikä tässä on, niin on ihan timanttia. Jos ajattelee, että 3 ensimmäistä biisiä, Fool for Your Loving, Sweet Talker ja nimibiisi Ready and Willing, niin kyllähän ne riisuu jo aseista aivan täysin. Siinä ei ole 2 sanaa. Tämä on erittäin blues-voittoinen levy. Voisi sanoa, että rock kautta blues, rock blues-levy.
Voisin kuvitella, että siellä kaverikanava Lars Tupe, jos ei ole tämä sulle tuttu levy, niin voit sitten dikkailla erittäin paljonkin, kannattaa ottaa kuunteluun. Tässä on ihan selkeitä blues-biisejä, Coverdalein B-puolen Love Man hän on, ei ole mitään muuta kuin bluesia, ja niitä vivahteita löytyy muualtakin. Sitten tässä on muitakin upeita biisejä, esimerkiksi A-puolen päättävä Blind Man, erittäin upea biisi. Rokkaava levy kuitenkin, ei mitään vaikka tätä bluesia mainitsinkin, niin sitä ei pidä pelästyä. Se on sopivassa suhteessa tässä. Toki Whitesnake sitten, kun mennään tässä tätä munkin levy vitosen suoraan eteenpäin, niin huomataan, että kyllä ne blues-juuret siellä sitten unohtuu aika hyvinkin. Ja ihan syystäkin varmaan, koska haluttiin sitten ihan jotain muuta, mutta ei mennä ihan vielä siihen. Tämä levy ei ole mun omani, tämä on lainassa hyvältä ystävältäni Tonilta. Kiitos Toni, että sain tämän lainaan. Mukavampi aina näyttää vinyyliä. Itseltä löytyy kyllä CD-nä tämä. Eipäs muuten löydykään enää. Joo, totta. Mutta vinyyli on hankinnan alla. Kyllä mä tämän hommaa. Ja se, mikä tässä on mainiota, niin Tonilla oli täällä mukana levypussissa nämä tästä julkaistut sinkut. Eli täällä on Fool for Your Loving sinkku ja sitten toisenahan tästä sitten Ready and Willing -nimibiisi. Aika mainiot 7-tuumaset. Jep. Siellä vielä hurjaa käärmettä. Tästä kannesta muuten vielä sen verran, että nuorempana niin mä pidin tätä aika tyhmänä. Mä jotenkin aina oletin, että Whitesnaken kansien täytyy olla semmoisia, että siinä on juuri tällainen hurja käärme, joka on juuri puraisemassa sieltä. Ja sitten kun ilmestyi tämä, niin mä katsoin, että mitä hemmettiä, tai ilmestyi vaan, sain nokkani eteen, kyllä tämä oli jo ilmestynyt ennen kuin minä Whitesnaken löysin, mutta silloin kun mä näin tämän levyn kannen eka kerran, mä ajattelin, että onpa äijät tehneet tylsän levyn kannen, ukot itse tämmöisenä mustavalkoisena, mutta pakko myöntää, että niin kuin vanhemmiten olen oppinut arvostamaan tätä levyn sisältöäkin enemmän ja enemmän, niin mä olen alkanut pitää tätä kanttakin aika tyylikkäänä. Ei käy kieltäminen. Kovia ukkoja kaikki. Ei ole muuten ihan samanlainen. Toi Mickey Moodin hattu on tommonen, no mistä saa tommosia komeita rockhattuja? Mä haluan niitä lisää. Tommosen Mickey Mood-hatun. Kertokaa, mistä semmoisen voi ostaa, niin mä käyn hakemassa. No, joo. Eli 5 suora startti. Whitesnake, Ready and Willing vuodelta 1980. Siitä jatketaan ja toisena levynä täältä hyppää ihan järjestyksessään seuraava bändin studioalbumi, eli vuodelta 1981, Come and Get It. No joo, tässä on sitten kannessa jo tätä hurjaa käärmettä, tuommoisen lasisen omenan sisällä, ja takakannesta se on sitten päässyt sieltä murtautumaan ulos. Whitesnaken levyjen kansissahan on monesti tämmöisiä, miten mä nyt sanoisin, kohun aiheuttajia, ja niin oli tässäkin levyssä, että no, mulla ei ollut mukana Love Hunteria, mutta esimerkiksi Wikipedia kertoo, että levy on tunnetumpi kannestaan kuin musiikistaan. En ole aivan varma siitä, mutta tokihan se on varmasti kohua herättänyt kansi ollut, se Love Hunterin kansi, missä on iso käärme ja alaston nainen, mutta kohua herätti tässäkin, pistetään vähän lähemmäs, niin tämä käärmeen kieli, mistä sitten ei tietenkään aivan vahingossa sitten tule mieleen jotain aivan muuta, mutta eikä ollut viimeinen kerta, kun Whitesnaken näistä tämmöisistä seksistisistä kansista, mutta jotenkin se kuuluu asiaan, että kyllähän tämä kuvasto on monesti semmoista, mistä David Coverdale myöskin laulaa. Mutta jos mennään itse tähän levyyn, niin
Tämä on sitten mun mielestä askel vieläkin niin kuin hiotumpaan. Ja ehkä tässä on jo semmoista tiettyä hittihakuisuuttakin. Martin Birch on tuottanut tämän niin kuin oli tuottanut ton Ready and Willingin ja toimi oikeastaan koko sen 80-luvun alkupuolen ja 70-luvun lopunkin, niin Whitesnaken hovituottajana. Tuossa myöhemmin tullaan huomaamaan sitten, että Martin Birchin kanssa työskentely varmaan oli myöskin tietyllä tapaa niin kuin, jumiuttanut hiukan David Coverdalen ajatuksia, koska sitten myöhemmässä vaiheessa koitettiin erästä toistakin nimituottajaa, mutta hänen kanssaan meni sitä aika nopeastikin sukset ristiin ja sitten Martin Birch haettiin hätiin, mutta siihenkin mennään tuossa myöhemmin. Mutta jos mennään tähän levyyn, niin mun mielestä tässä on sitten Ready and Willingia paremmat soundit. Tässä on astetta tosiaan hittihakuisempia biisejä ja tokihan tuossakin, jos ajatellaan Fool for Your Lovingia ja Ready and Willingia, niin kyllä niissäkin semmoista hittipotentiaalia oli, mutta kyllä mun mielestä Don't Break My Heart Again, mikä on tässä, niin se on jo ihan selkeästi sitten tämmöinen kovan luokan singleveto, mistä oli helppo lähteä niin kuin ensimmäistä sinkkua tekemään. Ja edelleen kova miehistö Coverdalen lisäksi niin Jon Lord, Bernie Marsden, Mickey Moody, Neil Murray ja Ian Pace. Ja Bernie Marsdenista sanottakoon, että mä arvostan kyllä laulunkirjoittajana ja kitaristina herraa erittäin korkealle. Mickey Moodyin liittyy semmoinen hauska omakohtainen kohtaaminen. Oliko se vuosi 2002, olin katsomassa Alice Cooperia Helsingin jäähallissa, oli Alicen Dragontown kiertueen keikka ja siellä oli lämpärinä tämmöinen yhtye kuin Company of Snakes, mikä nyt oli sitten Bernie Marsdenin ja Mickey Moodyn tämmöinen Whitesnake ja heidän Whitesnake-aikojaan muisteleva yhtye, mikä toiminnassa oli muutaman vuoden niihin aikoihin ja olivat Alicen lämpärinä ja siinä ennen keikkaa sitten siellä sivukatsomossa semmoinen huivipäinen kaveri nojaili siinä aika lähellä meikäläistä ja jutteli jonkun toisen hepun kanssa ja kattelin ihmeissäni, että mikäs ukko siinä on ja kunnes sitten vasta tajusin, kun lähti pois, että sehän oli Mickey Moody. Hänellä ei ollut sitä semmoista Whitesnakeissa tutuksi tullutta levelieristä hattua päässä, että hänellä oli huivi päässä, mutta olin siinä muutaman metrin päässä Mickey Moodysta tajuamatta, että hän oli Mickey Moody. Tajusin kyllä sitten heti, kun mies lavalle astui siellä, että tossahan on toi sama heppu, kuka äsken seisoi tuossa, mutta ehkä mulla oli jäänyt hänestä semmoinen käsitys, että pitää olla aina semmoinen leveälierinen hattu, mutta hän oli vaihtunut siinä vaiheessa 2000-luvun alussa tämmöisen huivin päähänsä. Mutta joo, tässäkin on, niin tämäkin levy on, kiitos Tonille vielä lainassa Tonilta. Loput Whitesnakeit on sentään omia, että kyllä mulla jotain vinylejä on Whitesnake löytyy. Kyllä nämäkin CD-nä tuolta löytyy, mutta kiva oli lainata vinylejä, on mukavampi näyttää aina. Ja Tonilla näyttää olevan täällä sitten tämän levyn, tosiaan tämä mistä kehuinkin, Don't Break My Heart Again -sinkku. Ja sitten tältä levyltähän julkaistiin toinenkin sinkku biisistä Would I Lie to You, ja kappas mulla on itselläni se on tuolla, kaivetaan. Eli tämä on mun oma sinkku sitten, tämä näyttää Tonilta puuttuvan, mutta multa löytyy, eli voi esitellään nyt toinenkin tämän levyn sinkku. Joo, aika samanlaiset ovat takkaan näköjään sapluunaltaan, mutta kyllä. Eli toisena levynä 5 suorassa Come and Get It vuodelta 1981.
kolmatta levyä mentäisiin läpi seuraavaksi Whitesnaken viiden suorassa. Tämmöinen välimainostus tähän, että jos olet eksynyt ihan sattumalta tänne meikäläisen kanavalle, kiitos siitä. Paa ihmeessä kanava tilaukseen, jos se ei jo ole, arvostan sitä todella. Ja jos dikkailet Whitesnakeista, niin paina peukkua, sitäkin arvostan todella. Mutta kolmantena levynä, yllätys yllätys, nousee Saints and Sinners vuodelta 1982. Kylläpä vaan. Ja tämä on levy, mikä on varmasti mun ensikosketukseni Whitesnakeen, ainakin niin kuin albumi kokonaisuutena. Tämä varmaan, ja onkin ensimmäisiä levyjä, mitä mä oon silloin ilmestyessään kuullut Whitesnakeilta. Totta kai tässä on sitten jo isoja hittejä, tietysti Here I Go Again ja Crying in the Rain, kappaleet, jotka sitten ovat saaneet uudenkin elämän myöhemmin, mutta kokonaisuudessaan aika tymäkkä rockilevy. Erittäin toimiva. Tästä oli musta aina jännä, kun täällä oli tänne levyn kulmaan on laitettu tämä niin kuin alkukiertueen päivät merkattuna tänne. Ja 12. tammikuuta niin Helsingistä lähtenyt sitten 83. Oliko se kiertue, missä Ossi oli sitten lämpärinä? Olivatko UKK-hallissa? Jos nyt sekoitan, niin sori siitä, mutta mä muistelisin, että se oli. Ja 83han kävivät sitten Suomessa myös Ruisrockissa. Itse pääsin Ruisrockiin vasta sitten vuonna 85, eli harmittavaisesti jäi sitten Whitesnake näkemättä. Sitäkin keikkaa on joku sen aikaisilla vehkeillä kuvannut, koska YouTubesta en tiedä löytyykö enää, mutta aika hienoa matskua jonkun verran tästä Ruisrockin keikasta. Kyllä siitä tunnelmasta kiinni saa. Hanoi Rockshan esiintyi samalla Ruisrockin festarilla, ja siitähän on paljon puhuttu, että Hanoi ja Whitesnaken tyypit ei tullut oikein toimeen. Siinähän sattui semmoinen hajupommi-episodi, eli Ratslehan heitti silloin lentokentällä muistaakseni niin tämmöisen hajupommin juuri kun sinne lentokentän tiloihin, juuri kun Whitesnaken herrat sieltä saapuivat, ja David Coverdale koki jotenkin, että se oli osoitettu hänelle, vaikka mun muistikuvan mukaan, niin Ratsle nyt oli tämän jokinsa tarkoittanut lähinnä niin kuin suomalaisille tullivirkailijoille siellä lentokentällä, mutta Coverdale jotenkin otti nokkiinsa tästä, ja senpä jälkeen sitten Hanoi Rocksin tyypit pitivät Engelsmannia hiukan koppavana ja liian ylpeänä kaverina. Kyllä ymmärrän toisaalta Coverdalea. Coverdalehän on ollut aina tämmöinen niin kuin brittiläinen gentleman, niin mun mielestä ainakin niin kuin käytökseltään semmoinen, vaikka onkin raju rockitähti ja seksisymboli ja mitä muuta ikinä ollutkaan, niin hän on kuitenkin ollut tämmöinen smoothie gentleman. Ainakin mulle on jäänyt tämmöinen kuva. Ja mä voin kuvitella, että sitten tämmöiset nuoret suomalaiset räkättävät rockarit, mitkä niin kuin varmaan naureskelivat ja heittivät herjaa ja tekivät piloja, niin kävivät sitten tämän herra Coverdalein hermoille. Ei mikään ihme, en mäkään välttämättä olisi jaksanut, mutta siitä saatiin sitten näiden kahden leirin välille tämmöinen ainakin pieni kohu, mitä tietysti lehdistö innoissaan sitten kävi ruokkimaan. Mutta joo. Mutta jos tähän levyyn palataan, niin 82. Tässä nyt sitten alkaa kyllä olla sen luokan biisejä, että kyllä tietysti Coverdaleillä alkaa jo dollarit vilkkumaan silmissä jo tässä vaiheessa, eli Amerikan manner alkaa kiinnostaa.
Mutta eihän se Amerikan valloitus sitten ihan niin helppoa loppujen lopuksi ollutkaan. Se vaati aika paljon muutoksia. Whitesnaken kohdalla ehkä todella paljon verrattuna moniin muihin bändeihin, että siinä niin kuin lähdettiin rakentamaan kyllä sitten bändi kokonaan uudestaan. Mutta mä menen taas asioiden edelle. Kolmantena levynä ilman muuta meikäläisen viiden suorassa vuoden 82 Saints and Sinners. Viiden suora jatkuu ja neljäs levy Slide It In, kylläpä vaan, vuodelta 1984. Olen muistaakseni ostanut tämän silloin ilmestyessään, eli tämä on ihan uunituore Slide It In. Mä olen ennenkin sanonut näissä videoissa ja ties missä, että mä ehkä pidän, enkä mitenkään ehkä, vaan pidän tätä levyä The Whitesnake-levynä. Eli tämä on mulle se kaikkein kovin Whitesnaken levy kokonaisuudessaan. Ja niin paljon kuin pidänkin Bernie Marstenista ja hänen kitaroinnista ja biisin kirjoitustaidostaan, niin valitettavasti herra oli vaihtunut sitten Mel Galliin tässä, mutta se nyt ei menoa haittaa. Tästä eteenpäin hän kyllä sitten näitä miehistön vaihdoksia alkoi tulla oikein olan takaa. Tässä sitten lähdettiin hakemaan Martin Birchin jälkeen uutta tuottajaa. Tässä oli selkeästi visio lähteä vallottamaan Amerikkaa ja haluttiin sitten soundillisesti hieman jotain muuta, ja niinpä tähän palkattiin sitten niinkin kova nimimies kuin Eddie Kramer. Joo, jos tiedätte Eddie Kramerin historiaa, niin miehen merittilista on pitkä, mutta tästähän tulikin ihan sitten pannukakku munakas herran kanssa, eli se yhteistyö ei sitten toiminut. Mä en ole ihan varma, mistä se johtuu, mutta epäilen, niin kuin sanoin aikaisemminkin, että Coverdale oli tottunut työskentelemään Martin Birchin kanssa, että sitten Eddie Kramerin muut erilaiset toimintatavat niin ei sitten sopinut hänelle. En mä usko, että kyse olisi siitä, että tuotanto olisi ollut niin skeidaa. Onhan näitä ollut jollain näillä juhlapainoksilla, CD-painoksilla mun mielestä mukana tätä Eddie Kramerin tuotannon Slide It Inia. Olen muistaakseni joskus kuunnellutkin. Ei se nyt niin mun mielestä niin kamalaa ole, mutta sukset siinä meni ristiin ja Martin Birch sitten palkattiin pelastamaan tilanne ja niinpä sitten herra tuli ja tuotti tämän Whitesnake-levyn jälleen kerran. Mutta sitten ovi alkoi käymään kyllä sitten, niin Ian Paiskään ei ole enää tietenkään ollut mun kuvioissa tässä, että Cozy Powell soittaa rummut, mutta Cozy Powell, niin kuin olen sanonut, niin laadun tae rumpujen takana, että kyllä siinä vielä kovempi lyöjä sitten otettiin kannuttamaan. Mutta niin kuin tämä levy sitten haluttiin sinne Yhdysvaltojen markkinoille. Mulla on tässä vuoden 2019 35-vuotisjuhlapainos, tuplavinyyli. Tuolla on kivasti kaikki sinkutkin laitettu tonne, mitä tästä on ilmestynyt. Love Ain't No Stranger-sinkkuhan multa löytyy 12-tuumainen, että se oli siinä edellisessä sinkkuillassa esittelyssä, missä mulla oli maksit ja EP:t. Mutta tässä on, kun levyhän sitten Jenkkilään, niin miksattiin uudelleen ja osittain sitten uuden miehistön kanssa jotain soiteltiinkin uusiksi sinne, että tähän tuli sitten John Sykes kitaraan ja Neil Murray bassoon. Eli Mickey Mood hattuineen sai häippästä ja Mel Galleet ja muut, eli kokoonpano alkoi elää aika lujaakin ja uudelleenmiksaus amerikkalaisille korville paremmin sopivaksi. Tästä levystä tämä mainio voi kuunnella sitten tarkka hifikorvasimmat, että kumpi miksaus on parempi
alkuperäinen UK-miksaus vai tämä uusi Amerikan markkinoille tehty US-miksaus. Se on asia, mistä fanit on kiistellyt vuosikausia. Prosentuaalisesti mä luulen, että jos kysyttäisiin, niin suurin osa kallistuisi sen alkuperäismiksauksen kannalle. Mun mielestä molemmat jytisee omalla tavallaan hienosti, ja kyllä mä oon tullut siihen tulokseen, kun mä tätäkin kuuntelin, että ehkä mä sitten kuitenkin mun korva mieltyy enemmän siihen Amerikan rockin miksaukseen. Mutta makuasioita, kuten sanoin, biisit on loistavia, ihan timanttia. Gamblerilla lähtee eittämätön voimabiisi ja on upea levy, ei heikkoja kohtia lainkaan. Mutta se on kyllä jännä sitten jälkeenpäin ajateltuna, niin, että kuinka hajanainen tämän levyn kaikki tuotantoprosessit oli ja kuinka kuitenkin huonossa hengessä ja hapessa bändi oli, että oli näitä ristiriitoja ja ovi kävi tiuhaan tämän suhteen. Ja Mickey Moodyhan oli jo aikaisemminkin lähtenyt bändistä, mutta palannut sitten takaisin. Ja siellä sitten Amerikan levyyhtiöporras ja managementit kuiskuttivat David Coverdalen korvaan, että miltä sen Whitesnaken tulisi sitten näyttää, jos meinaavat breikata Amerikassa. Ja no, jälkeenpäin sanottuna eivät tietenkään ihan väärin kuiskutelleet, koska kyllähän sitten tämä mun 5 suoran viimeinen levy, seuraava levy, osoitti sen, että oikeita valintoja tietyllä tapaa tehtiin. Jälkeenpäin niistä voidaan olla montaa mieltä, mutta bändi muuttui aika lailla erilaiseksi, mutta ei käy kieltäminen, etteikö miljoona myynteihin se olisi sitten siivittänyt. Mutta 4. levynä Whitesnaken 5 suorassa aivan mahtava Slide It In. Slide It Inistähän löytyy mun blogistani, eli Levyhyllyn takaa sivustolta, niin pitempi arvostelukirjoitus. Mä laitan linkin tuohon tekstikenttään, niin voitte käydä lukemassa. Ja pistetään nyt linkki tähänkin, mistä löytyy Levyhyllyn takaa-blogi, jos ei se ole tuttu. Mä olen sinne yli 10 vuoden ajan kirjoitellut levyarvosteluja ennen kuin aloitin näitä YouTube-hommia tekemään. Niin sieltä löytyy, siellä on varmaan yli 100 levyarvostelua kirjoitettuna viimeisen 10 vuoden ajalta, että käykää ihmeessä lukemassa niitäkin. Mutta yhtä vailla olisi tämä 5 suora. Laittakaa kommentteihin, jos olette eri mieltä 5 parhaasta Whitesnaken levystä mun kanssa. Jäikö joku aivan must-levy puuttumaan? Tämä viimeinen levy on se Whitesnaken isoin menestyslevy. Kyllä mä sen mukaan nostan. Tämän näköinen levy. Tällä se Amerikka sitten valloitettiin. Kylläpä vaan. Kaikki lähes muuttui, paitsi David Coverdale. Toki David Coverdalekin otti tujumman permanentin päähänsä ja lavakuteitakin vähän muutettiin näyttävimmiksi. Pelkät nahkapökät ei enää riittäneet. Logo oli vaihtunut, vanha logo kokonaan pois. Ja tämä kansihan on ikoninen. Levyhän kantaa nimeä Whitesnake, mutta yleisesti tästä käytetään ilmestymisvuoden mukaan nimeä 1987. Tietyllä tapaa Coverdale jäi tämän kuvaston vangiksi. Totta kai tämä oli niin iso menestys Yhdysvalloissa, mutta jos ajattelee tätä levyn kantta, niin tämän tyyppisiä levyn kansia sitten Whitesnakeltä ilmestyi myöhemminkin Pilvin pimein, että missä on sama idea. Jännä levyn kansi, kun kuitenkin niin kuin, haluttiin visuaalisestikin bändinä Amerikkaa vallottaa. Ehkä tässä vaiheessa sitten jo tiedettiin, että tämä kokoonpano, mikä levyllä soittaa,
Eli David Coverdale, John Sykes, Neil Murray ja rummuissa Ainsley Dunbar, että se ei jää lopulliseksi, vaan tässähän oli sitten vahvana taustapiruna takanahan oli sitten tämä Geffen levyyhtiön puuhamies, eli täälläkin lukee John Galodner. Tämmöinen partaheppu ulkonäöllisesti, esiintyi 80-luvulla monissa bändien videoissakin, Geffenin bändien, ja kyllä hänen ideoitaan oli pitkälti tämä, että millaisena bändinä sitten Whitesnake Amerikalle esiteltiin tämän levyn myötä. Tässä myös sattui silleen hassusti, että Coverdale ajautui sitten myöskin John Sykesin kanssa aikamoisiin riitoihin, koska huhuthan kertoo, että John Sykes oli jossain vaiheessa jopa kaappaamassa valtaa Coverdaleilta ja oli ideoimassa, että Whitesnake saattaisi jatkaa ilman David Coverdalea hänen johdollaan. No eihän siitä nyt mitään tullut. Älytön idea, jos pitää paikkansa. Mutta niin kun tämän levyn miehistö sitten vaihtui ihan totaalisesti ja sieltähän ilmestyi sitten Adrian Vandenberg ja Vivian Campbell videoihin. Bassoon tuli Rudy Sarso ja rumpuihin Tommy Aldridge. Ja sillä lähdettiin sitten sitä Amerikkaa vallottamaan ja samaan aikaan kyllähän tämän levyn ne videobiisit on ikonisia. MTV näytti niitä paljon. Still of the Night on ihan loistava lähtö. Tietyllä tapaa Purple Zeppelin henkinen biisi, aivan upea veto, mutta sitten tietysti tähän haettiin vanhat hitit Crying in the Rain ja Here I Go Again, jotka uudelleen sitten tehtiin vastaamaan ajan henkeä ja isot hitithän Here I Go Againista tulikin sitten, että niin, Here I Go Againistähän muutettiin sitten se yksi sana, kun siinä on hobo on tässä alkuperäisessä versiossa, Saints and Sinnersin versiossa, niin se muutettiin tässä sitten drifteriksi, koska jotenkin Coverdale ajatteli, että hobo-sana amerikkalaiset ymmärtäisi ja vääntäisi sen liian helposti sanaksi homo. No, en mä tiedä. Mutta jos ei soundillisesti erota kumpaa biisiä radiossa soitetaan, niin siitä ainakin, että lauletaanko sinne drifter vai hobo. Yleensähän radioversiot, mitä kaiken maailman rock-kanavat soittaa, niin soittaa tätä 87 Here I Go Againia. Aika harvoin kuulee sitä vuoden 82 versiota valitettavasti. Martin Birch ei ollut enää tuottajana. Tässä on kaverit Mike Stone ja Keith Olsen tuottaneet tämän. Ja kyllä tämä kuitenkin tämä on niin vahva näyttö ja mä pidän tästä levystä erittäin paljon. Et sen takia tämä nousee mulla ilman muuta mukaan Whitesnakein 5 suoraan. Mutta kyllä tässä niin kuin ajatellaan, että jos tässä 5 suorassa tällä levyllä lähdettiin ja tähän levyyn päädytään, niin kyllähän tässä on kyseessä jo ihan eri bändi ja aika erilainen musakin. Vaikka siellä se David Coverdale pääviuhtojana onkin, niin kyllä paljon on, eikä niin kovin pitkässä ajassa, vaan ihan muutamassa vuodessa sitten kuitenkin, että vuodesta 80 vuoteen 87, niin yhtäkkiä ollaankin tässä tilanteessa. Ja tämän levyn jälkeen homma meni vielä niin kuin turboahdetummaksi, että mä pidän kyllä Slip of the Tongue Walkin levystä erittäin paljon, mutta ei se tähän nyt mahtunut mukaan näihin 5. Se on Steve Vai-levy. Steve Vai soittaa sillä kaikki kitarat, koska Adrian Vandenbergin käsi oli kipiänä. Ilkeät huhut kertoo, että tässäkin tämä vamma ei ole se pääsyy, vaan haluttiin, että Steve Vai
on se pääkitaristi, mutta en mä usko, ne on niin ilkeitä puheita. Ja Adrian Vandenberg oli vahvasti kyllä sitä levyä muuten tekemässä. Toinen levy, mikä ehkä harmittaa hieman, mikä ei mahtunut tähän, on sitten Restless Heart. Ehkä semmoinen mun mielestä aliarvostettu Whitesnake-levy. Sehän on tietyllä tapaa, pitäisi olla David Coverdalein soololevy, mutta julkaistiin Whitesnake-nimen alla ymmärrettävästi. Pidän siitä erittäin paljon. Näin silloin 97 Whitesnakein ekan kerran Helsingin kulttuuritalolla keikalla, ja se on mun mielestä yksi parhaimpia keikkoja koskaan, mitä mä olen nähnyt. Se oli jotenkin niin upea keikka. Silloin hän ensimmäisen kerran Coverdale antoi haastatteluja 97, että hän lopettaa Whitesnakein, koska hän ei enää pysty ihan täydellisesti laulamaan näitä biisejä. Mutta aika pitkällehän siinä sitten mentiin 2000-luvun puolellakin, ennen kuin herra lopullisesti vetäytyi eläkkeelle. Mukavia eläkepäiviä vaan David Coverdaleille, hän on ne ansainnut. Mutta joo, tehdään tämmöinen loppukertaus. Mitäs täältä löytyy? 5 suorassa mulla oli Ready and Willing, Come and Get It, Saints and Sinners, Slide It In ja 1987. Kuten jo tuossa aikaisemmin sanoin, niin laita sun top 5 Whitesnake-levyt kommenttikenttään, kommentoi, anna peukkua Coverdalein eläkepäiville ja ehkä vähän mullekin. Ja tilaa kanava, jos et ole tilannut. Palataan tässä astialle aika piankin, koska olisi tarkoitus kuvata tässä ihan lähipäivinä, niin toinen osa tähän salaiset kiskansiot hommaan. Käydään jälleen pari leikekansiota läpi. Nyt eletään sitten niissäkin jo sitä naamioimatonta aikaa. Kiitos kun katsoit. Nähdään taas. Moi!